No niin, terve vaan. Tässä meidän uudessa videoblogissa pyydettiin heti alkuun kertomaan omin sanoin, että kummonen on ihmisenä. Ja jos nyt näillä peruskauroilla aloitetaan, niin Kailiala Miko, 23 vuotta, tulee tammikuussa 24 vuotta täyteen. Lempinimenä Miklu ja nykyään useimmin käytetty päärynä pää. Sen syntyperästä voi kysyä turkulaiselta akateemikolta Mika Lehtolalta, että mistä se on tullut. Asutaan Länsi-Pasilassa tuon Hyvösen Jannen kanssa. Meillä on täällä tämmönen koira, jolla on virta aivan käsittämättömän paljon. Sen nimi on Tessu. Sen kanssa saa leikkittää päivät pitkät. On Liedosta kotoisin, Turun vierestä. Sydän on Turussa. Paljon kavereita siellä, vietän kesät yleensä siellä. Mahtava paikka. Suomen paras kaupunki ehdottomasti. Ei kahta kysymystä. Ihmisenä niin rento, löysä, mutta kuitenkin hoitaa omat hommansa kyllä kunnialla yleensä. Teen ne asiat, mitä mun pitää, niin yleensä niin hyvin kuin pystyy. Ja siitä en tingi. Käyn kouluun tällä hetkellä Estonian Business Schoolista ja siellä kauppatieteiden kandidaatin tutkintoa. Koitan saada sen pikkuhiljaa valmiiksi. On ottanut vähän liikaa aikaa tähän asti se. Luonteen piirteistä on sosiaalinen. Tuun kaikkien ihmisten kanssa hyvin toimeen. Ja kyllä täytyy sanoa, että olen kyllä aika lailla lauma-eläinkin. Et tykkään aika paljon, tai tosi paljon viettää aikaa porukassa. Siellä koen oloni kaikkein kotoisimmaksi. Mutta kyllä välillä tarvii aikaa yksinkin, että saa vähän mietiskellä ja puida ajatuksia päässä, että kyllä niitäkin tarvii. Et ei sitä koko ajan viitti mennä tuo samojen naamojen kanssa pää kolmantena jalkana. Tästähän vielä. Perheeseen kuuluu äiti, iskä ja sisko. Terveisiä sinne vaan. Äiti katsoi ihan varmasti samalla minuutilla, kun tämä on julkaistu, niin että minkä näköinen video on pojasta tehty. Vapaa-ajalla, varsinkin kesäisin tykkään lätkiä paljon golfia. Pelaisin viime kesän futista. Pubiliigaa, vanha kupit tarvis, voitettiin koko sarja. Sitten ylipäänsä niin ei vapaa-ajan mun mielestä ei aina tarvitse tehdä mitään. Se on aika terapeuttista, saa välillä vaan maata muutaman kaverin kanssa sohvalla jauhaa saisseen ja katsoa vaikka telkkaria, ettei siinä aina tarvitse mitään sen ihmeempää olla. Veikkaan, että näillä päästään ainakin alkuun. Ei tässä sen kummempaa. Katsotaan, miltä muu elämä näyttää. Siinä on meikäläisen aamupala, että vähän ruisleipää ja muna ja meloni ja puuroa ja sitten perokka vielä tossa noin. Tämmöistä tuon päivät pitkät. Se on tiistai-aamu, kello 9:30. Perinteinen Tupen kanssa pienelle aamusalille ja katsotaan mitä se on tänään keksinyt. Veikkaan, että keskitytään tuon yläkroppaan. Saapi nähdä. Erittäin paha tilanne. 9 minuuttia myöhässä tällä hetkellä. Saattaa muumi olla aika vihainen, kun pääsi perille. Siinä on muumi. Muumi, mitä me tänään tehdään? Äänne penkki. Siellä se vääntää. Hyvä valmentaja, mitkä fiilikset päivän treenistä? Aivan hyvä voimapuntti. Rauta liikkuu. Voima ei pettänyt tällä kertaa. Kiitos Pessille ohjelmasta. Tänään tehtiin lisäksi vähän rintalihaksia, kuten saattaa huomata. Kiitos, hei. Sitä ei varmaan kauhean moni tiedä, että tykkään aika paljon hyvästä ruuasta. Yllätys, yllätys, varmaan kaikki tykkää, mutta en tykkää tehdä mitään pääkallon päivät ja viikot pitkät. Mennään katsoa, mitä tuot tänään mahtaa chefin keittiössä valmistua. Tähän väliin on lähetettävä terveisi Jouko Narvanmaalle. Todella hyvä resepti perunoille. Pilkkoa, oliiviöljyä, suolaa, pippuria. Itse tykkään laittaa vähän
chilijauhot ja tuohon päällä. Ne uuni ja tulee erittäin hyvin. Päästään pian paistamaan näitä. Siinä se nyt on. Jaahas, sit lähdetäänkin illan treeneihin. Janne ei ole tällä kertaa kyydys, kun käytiin Tupen kanssa tosiaan aamulla vääntää jo toi puntti. Ja Janne menee nyt sitten ennen salireeneen. Ja katsotaan mitä Jyri on keksinyt, että meillä on torstai M-tiimi ja me on vikatreenit ennen sitä. Onpa jännää! Terve! Mitä se olisi ollut? No muumi, kuin hyvin meni reenit? Miinus 6, päättele siitä.